hei vaan sinne kuvaruutojen toiselle puolelle ja tervetuloa mukaan tähän toukokuun kiviennusteeseen. Ja pienet pahoittelut siitä, että tämä ennuste tulee nyt vähän myöhään, mutta nämä toukokuun energiat on ollut aika huikeita tässä alkukuukaudesta ja tosiaan tämä viime viikolla kuvaamani kiviennuste, jonka siis jo kuvasin teille, niin sen julkaisu estettiin ihan totaalisesti. Ensin sulkemalla pääsy YouTube-kanavalle, sitten lopuksi koko tietokoneelle ja loppujen lopuksi meitä ihan pysäytettiin sähköt koko talosta, eli meillä lähti sähköt talosta ja sitten otin semmoinen päivän verran ilman sähköjä täällä. Eli tosiaan aika huimista energioista on kyse nyt tässä toukokuun aikana ja hyvin tunteikas kuukausi on ollut alkujaan ja tulee olemaan tästä eteenpäinkin. Eli saattaa olla, että olette jo huomanneetkin, miten herkästi teillä on tunteet pinnassa tai miten herkästi ehkä suututte asioista tai älähdätte asioista, jotka ei ehkä aikaisemmin niin paljon olisi saanut teissä tunteita esiin. Mutta näillä kaikilla tunnemyrskyillä ja tunnereagoineilla on kyllä ihan perustavanlaatuinen syy tälle toukokuulle ja näihin erilaisiin syihin päästään sitten kohta käsiksi. Eli toukokuun energiaksi ja kiveksi valikoitui tuolloin alkuvuodesta ihana punainen, vaaleanpunainen ruusukvartsi. Ja tämä kivi on ollut meillä jo matkassa tuossa alkuvuonna. Ja tähän toukokuuhun tämä ruusukvartsi tuo teemaltaan energiaksi sydämen avautuminen. Ja ruusukvartsi itsellään edustaa rakkautta. Ja se edustaa nimenomaan haavojen parantumista. Ja ruusukvartsia voisi pitää hieman kuin tämmöisenä kivikunnan ihanana lempeänä isoäitinä, jonka luokse voi mennä niiden omien sydän surujensa kanssa ja niiden omien erilaisten murheidensa ja haasteidensa kanssa. Ja aina kun ruusukvartsin äärelle menee, niin tuntuu, että ensinnäkin sieltä saa semmoisen ihanan energiatuen sille omalle työskentelylle, sisäiselle tunnetyöskentelylleen, millaisia tunteita tuo sitten saattaakaan tuo oma tilanteesi sisältää. Ja toisekseen ruusukvartsi on energioltaan hyvin ymmärtäväinen ja hyvin myötätuntoinen ja hyvin usein tuomitsematon. Eli tavallaan joskus me saatetaan olla hieman epäoikeudenmukaisia itsellemme kaikkia niitä kaikkien niiden tunteiden äärellä, joiden äärellä olemme silloin, kun olemme tuolla syvässä tunnemyrskyssä itsemme kanssa. Ja silloin on ihana saada semmoinen tuomitsematon tuki sille omalle tunnetyöskentelylle, niin, että voit rauhassa miettiä erilaisia vaihtoehtoja ja joskus saattaakin olla
helpompaa saada pientä ulkopuolista näkökulmaa siihen omaan tilanteeseen, mutta tässä toukokuussa olemme sellaisten energioiden äärellä, että universumi haluaa meidän nyt ratkaisevan itse nämä asiat. Universumi haluaa, että pääsemme itse käsiksi noiden tunnetaakkojen ja vanhojen haavojen ja erilaisten murheiden ja haasteiden kanssa, joita kannamme mukanamme. Joskus jopa hyvin tiedostamattamme. Ja tällä tavoin ruusukvartsi toimiikin nyt tässä toukokuussa ehkä jopa näiden tunteiden esiin tuojana. Eli universumi tuo meille nyt meidän kohdallemme erilaisia tapahtumia, erilaisia elämäntapahtumia, erilaisia tilanteita ja erilaisia henkilöitä, jotka muistuttavat meitä kenties joistain sellaisista asioista, joistain hyvin vanhoistakin asioista, tunnetiloista, joita olemme kantaneet mukanamme. Ja tämä tunteiden esiin nouseminen ja tämä tunteiden esiin tuleminen antaa meille aina mahdollisuuden tutkia tuota tunnetilaa uudelleen, käydä läpi noita muistoja, käydä läpi noita aikaisempia tilanteita ja kokemuksia niin, että voisimme saada niissä semmoisen syvemmän sydänymmärryksen itsellemme. Ja näin ollen pääsemme ratkaisemaan nuo elämämme haasteet tai nuo erilaiset tunnetilat omassa elämässämme, niin pääsemme ratkaisemaan ne rakkaudella ja sillä syvemmällä ymmärryksellä näitä asioita kohtaan. Ja tosiaan näitä tällaisia tunnetiloja saattaa olla, että olette päässeet kokemaan jo tässä aikaisemmin kevään aikana. Jotain niin isoja tapahtumia on tapahtunut, että ne ovat pakosti pysäyttäneet teidät ajattelemaan uudelleen omaa elämäänne ja kaikkea sitä, mitä olette itsellään luoneet ympärilleni tämän elämänne aikana. Ja nyt nämä tapahtumat ovat olleet niin merkityksellisiä, ja jos et ole vielä päässyt kokemaan mitään tällaista vastaavaa, niin olkoon tämä sinulle nyt pieni viesti siitä, että mahdollisesti eteesi saatetaan tuoda nyt jotain sellaisia henkilöitä tai tapahtumia tai kokemuksia, jotka tavallaan nostavat joitain vanhoja, toimimattomia käytösmalleja tai tunnelatauksia tai tunnetaakkoja omasta olemuksestasi esiin niin, että pääsisit käsittelemään ne ja sen jälkeen päästämään niistä irti rakkaudella. Ja tämä vahva tunnetyöskentely, jota olemme päässeet käymään läpi tai johon olemme juuri astumassa sisään, niin se on hyvin tärkeää työskentelyä juuri tässä ajassa ja pyydänkin, että antaisit itsellesi ajan näiden asioiden käsittelyyn, koska niissä piilee jotain hyvin tärkeitä elementtejä, hyvin suuria lahjoja tulevia askeleitasi ajatellen. Ja se, minkä vuoksi näitä kokemuksia ja näitä henkilöitä ja tapahtumia tuodaan nyt eteesi herättelemään näitä vanhoja muistojasi tai tunnetaakkoja, joita olet kantanut mukanasi,
niin se tapahtuu sen vuoksi, että olemme saattaneet kantaa näitä samanlaisia taakkoja ja samanlaisia tunteita matkassamme jo useamman vuoden ajan, jopa jo useamman vuosikymmenen ajan. Ja saattaa olla, että noista tunteista ja tunnetaakoista on tullut jo niin olennainen osa itseämme, että emme edes enää tunnista niiden vaikutuksia omaan elämäämme. Eli tavallaan olemme saattaneet kantaa jotain hyvin syvää surua itsessämme jo niin monen vuoden aikana, että emme enää edes tunnista, että tuo suru on osa itseämme. Mutta muut ihmiset näkevät sen meistä selkeästi. Samalla tavoin mitä tahansa tuntemuksia meillä saattaa olla semmoisia hieman myös ehkä tiedostamattomia ja piilossa jo olevia, joihin emme enää tällä hetkellä kiinnitä niin paljon huomiota. Niin toukokuun tapahtumat tulevat nyt meille niin iholle, kaikki ne kohtaamiset ja kokemukset, jotka herättävät meissä nämä uinuvat tunteet ja kauan matkassamme olevat tunnetaakat, niin niiden tarkoitus on ainoastaan vaan herätellä meidät siihen tietoisuuteen, että me kannamme tällaisia taakkoja mukanamme. Ja se, mitä kohden olemme menossa nyt tulevien kuukausien myötä, kaikki ne valtavat näkymät, mitä meille on hieman raotettu tuleviin kuukausiin, niin me emme voi mennä tämän raskaan tunnetaakan kanssa noihin uusiin ihaniin kokemuksiin. Joissain tapauksissa saattaa jopa olla, että me sapotoimme oman onnellisuutemme sillä, että me nojaamme liikaa niihin vanhoihin tunnekokemuksiin ja me päädymme näiden automaattisten tuntemusten kautta, joita kannamme jo mukanamme, niin me päädymme valitsemaan koko ajan samankaltaisia kokemuksia itsellemme uudelleen. Ja näin ollen me pysymme semmoisessa niinku vanhassa oravan pyörässä niiden tunnemyrskyjen kanssa, eikä meillä ole mahdollisuutta irtautua siitä eikä päästä erilleen. Mutta tämä toukokuun energialataus asettaa meidät niin vastatusten näiden erilaisten tunteiden kanssa, jotka olemme ehkä hieman piilottaneet tänne oman olemuksemme sisään, että ne tulee melkein kuin pakosta esiin. Ja tämä ei ole mikään tämmöinen kiusan henki, joka nyt niin kuin yrittää sekoittaa meidän elämää, vaan kyseessä on universumin universaali rakkausenergia, joka haluaa meidän tulevan tietoiseksi kaikista niistä omista mahdollisuuksistamme, jotka meitä odottaa vielä edessäpäin ja joihin meillä olisi pääsy, jos osaisimme päästää irti niistä suruista, niistä katkeruuksista, vihoista ja mitä ikinä meillä onkaan matkassamme semmoisena matalavärähteisinä energioina vielä tässä hetkessä. Universumi hieman kuin siivoaa nyt omaa tunnekenttääsi nostamalla ylös tällaisia erilaisia tunteita, joita kannat mukanasi.
Ja tämän siivoustyön tuloksena, kun pääset luopumaan näistä erilaisista tunnetaakoista tai erilaisista murheista tai erilaisista tunnekytköksistä joihinkin vanhoihin asioihin tai vanhoihin henkilöihin, niin tämän siivoustyön myötä omaan olemukseesi vapautuu valtavasti uutta tilaa. Niin sanotusti uusi energia pääsee tulemaan paremmin luoksesi. Ja kun pääset irti näistä vanhoista tunnetaakoista ja vanhoista kytköksistä, niin sanotusti sinulla ei ole esteitä mennä eteenpäin, vaan tavallaan nyt tämä tunnetyöskentely, jota käymme tällä hetkellä läpi, niin se avaa sydäntämme uudelleen kokemaan uusia asioita, kohtaamaan uusia ihmisiä, nauttimaan elämästä uudella tavalla, ilman että pitäisimme liian tiukasti kiinni niistä vanhoista haavoista, joita olemme saaneet aikaisempien kokemusten myötä. Ja se oli itse asiassa hyvä, että omalle kohdalleni tuli tämä pieni pidennys tässä ennusteessa, koska tai ennusteen tekemisessä, kuukausiennusteen tekemisessä, koska tämän sähkökatkoksen myötä ja näiden teknisten ongelmien myötä pääsin ymmärrykseen, että tällä hetkellä juuri tässä ajassa on kyse tietynlaisista aikalukoista. Eli niin kuin meidän täällä kotona, niin oli kyse siitä, että määräaikainen sähkösopimus oli mennyt umpeen. Ja tavallaan tämä on se, mitä juuri nyt on tapahtumassa. Meidän elämässä on ollut tietynlaisia määräaikaisia sopimuksia tietynlaisissa tapahtumissa, tietynlaisista yhteisistä matkoista, yhteisistä oppihetkistä. Ja nyt nämä määräaikaiset sopimukset ovat umpeutumassa. Ja niiden määräaikaisten sopimusten loputtua, näiden tietynlaisten universaalien aikalukkojen avauduttua, meillä on mahdollisuus, meillä on tilanne edessämme, joka mahdollistaa meidän tehdä uudenlaisia sopimuksia elämässämme. Astua uudenlaisiin kokemuksiin, luoda uudenlaisia suhteita uusiin ihmisiin, mitä ikinä se voikaan tarkoittaa oman elämäsi kannalta. Sopimukset ovat päättymässä, energeettiset sopimukset, määräaikaiset sopimukset ovat nyt päättymässä. Ja meillä on hetki aikaa käydä nyt läpi erilaisia vaihtoehtoja, erilaisia uusia ajatuksia, käydä läpi erilaisia uusia ajatuksia ja hengähtää ja katsoa, että mitä se oikeastaan on se, mitä elämältämme haluamme. Eli on olemassa meidän oma mieli, joka haluaisi saada jotain tietynlaisia asioita mukaan omaan elämäämme. Me haluaisimme saada jotain omaan elämäämme mukaan. Ja sitten on olemassa oma sielumme ja universumi, joka taas näkee sen, mitä me oikeasti tarvitsisimme
omaan elämäämme. Ja nyt universumi pakottaa meidät tietyllä tavalla ruusukvartsin energian myötä hyvin lempeästi tulemaan tietoiseksi siitä, mitä me oikeastaan tarvitsemme. Mitä me tarvitsemme omaan elämäämme, jotta me voisimme kehittyä yhä paremmiksi yksilöiksi, yhä rakastavammiksi yksilöiksi, yhä iloisemmiksi yksilöiksi, yhä vapaammiksi, irti turhista sopimuksista, irti turhista tunnetaakoista, joita olemme kantaneet mukanamme. Mitä ikinä se onkaan, mikä vielä tuo painolastia omaan olemukseemme mukaan. Ja tämä saattaa olla, että olet voinut ehkä itsekin huomata näiden mahdollisten tapahtumien kautta tai henkilöiden kautta, joita elämääsi on nyt tässä viime aikoina tuotu, niin olet saattanut itsekin päästä oivaltamaan, että jokin vanha tunne, jokin vanha suru tai jokin vanha katkeruus, josta olet pitänyt kiinni, niin et ehkä välttämättä enää edes muista tarkalleen, mitä tuolloin joskus vuosia sitten on tapahtunut. Tai et oikeastaan tiedä enää, minkä vuoksi pidät kiinni edelleen vielä tuosta tunteesta. Minkä vuoksi olet jäänyt kiinni tuohon kokemukseen vielä. Ja saatat ajatella, että nyt et jaksa enää, nyt riittää. Ja sinulla saattaa tulla semmoinen tunne, että nyt olet vihdoin valmis päästämään irti tuosta vanhasta surusta, tuosta vanhasta haavasta, tuosta vanhasta kokemuksesta, tuosta ihmisestä, joka on pitänyt sinut kiinni tuossa vanhassa tunteessa. Ja tämän myötä, tämän irtipäästämisen myötä, sinulla on mahdollisuus avata sydämeesi lisää tilaa. Ja tämä tietynlainen irtipäästämisprosessi, se tunnetyöskentely, johon olet joko jo päässyt mukaan tässä kevään aikana tai johon olet vasta astumassa, niin se on jotain sellaista, mikä asettaa sinut hetkellisesti tällaisen tyhjään tilaan. Aikaisempien kokemusten aikana saattaa olla, että sinulla on ollut valmiiksi jo tietynlaiset suunnitelmat seuraavista askeleistasi, miten tulet tekemään jonkin muutoksen omassa elämässäsi. Mutta tällä kertaa sinulla ei välttämättä ole matkassasi nyt mitään suunnitelmaa. Aivan kuin universumi työntäisi meitä eteenpäin tämmöistä kuilun kielekettä kohden, ja pyytää sinua hyppäämään ilman, että sinulla olisi minkäänlaista tietoa siitä, millaiselle alustalle päädyt tuon hypyn jälkeen. Ja tämä tuo esiin sen tietynlaisen luottamuksen nyt tällä hetkellä siihen omaan intuitioosi. Universumi haluaa nyt, että et ohita niitä sydämestäsi kumpuavia pieniä ääniä, vaan luottaisit sydämestäsi siihen, mitä jo sydämessäsi tunnet ja mitä jo sydämessäsi näet. Jos se, mitä tunnet omassa sydämessäsi kaipaavan
jos se ei näy ympärilläsi, niin luota siihen, että sinulla on kyky ja sinulla on oikeus ja mahdollisuus muuttaa omaa elämääsi sellaiseksi, joka tukee sitä omaa kasvuasi oikealla tavalla. Ja tämän vuoksi niin kuin tähän toukokuuhun tai tähän kevään energiaan on saattanut liittyä hyvin paljon tällaista irtipäästämistä ja omien tunteiden käsittelyä ja hyvin vanhojenkin tuntemusten käsittelyä, erilaisten kohtaamista ja erilaisten luoksesi tuotujen tilanteiden myötä. Joo, katsotaanpa. Joo, yksi, olisikohan tässä, mietin, että oliko tässä vielä. Joo. Ehkä yksi sellainen asia, minkä voisin vielä tässä nostaa esiin näihin toukokuun energioihin liittyen, on nämä tulevat kuukaudet, joita meillä on edessä päin. Eli esimerkiksi ensi kuun, kesäkuun energiat liittyvät siihen sisäiseen kultakaivokseen, joka meillä on täällä meidän sisällämme. Ja uskon, että tämä kultakaivos pääsee tulemaan meille esiin tämän valtavan tunnetyöskentelyn myötä, minkä pääsemme käymään nyt läpi, tai olemme kenties käyneet läpi tässä alkuvuoden aikana. Niin mitä enemmän pystymme nyt sukeltamaan sinne omiin tunnemaailmoihimme ja sinne omien kokemustemme syövereihin ja tavallaan mitä enemmän pääsemme ymmärrykseen siitä, millaisia kaikenlaisia kokemuksia olemme jo päässeet käymään läpi tähän mennessä elämässämme. Ja se ymmärrys, että millaisia kokemuksia haluaisimme vielä kokea tai millaisia kokemuksia sydämemme kaipaa itsellemme, niin tämän tunnetyöskentelyn myötä meidän on mahdollisuus päästä käsiksi siihen omaan sisäiseen kultakaivokseemme, joka on täällä meidän itsemme sisällä. Ei niinkään, että elämä antaisi meille jotain uusia lahjoja ja uusia kokemuksia ulkopuolelta, vaan nyt enemmänkin alkaa olla kyse siitä, että sinä oivallat tämän valtavan tunnetyöskentelyn myötä sen oman valtavan sisäisen kultakaivoksesi. Ja näin ollen sinulla on mahdollisuus päästä käsiksi johonkin sellaisiin lahjoihin ja sellaisiin mahdollisuuksiin, joita et ole ehkä koskaan aikaisemmin osannut edes omalle kohdallesi kuvitella. Joten toukokuu ei välttämättä ole ollut mikään kovin helppo kuukausi, jos tuntuu, että et ole joutunut käymään tällaisia tunnepuolen asioita läpi, etkä ole joutunut kohtaamaan mitään vanhoja haavojasi, etkä käsittelemään vanhoja menneitä asioita asioita, joihin et voi niin sanotusti enää vaikuttaa, niin saattaa olla, että sinä olet käsitellyt nämä jo aikaisemmin, nämä asiat, tai
tai voi tosiaan olla, että olet vasta astumassa tällaiseen tunnetyöskentelyyn sisään. Ja jos tämä tunnetyöskentely on vasta edessäsi, niin suosittelen sitä ihanan vaaleanpunaisen ruusukvartsin mukaan ottoa siihen omaan tunnetyöskentelyysi ja ole itsellesi myötätuntoinen kaikkia niitä tunteita kohtaan, jotka nousevat esiin, koska jokainen tällainen muisto, jokainen uudelleen avautuva haava tuodaan eteesi nyt vain ja ainoastaan sen vuoksi, että sinä pystyisit käsittelemään tuon asian loppuun. Sinä et voi viedä näitä vanhoja taakkoja enää eteenpäin niihin uusiin kokemuksiin, jotka odottavat sinua edessäpäin. Joten tee parhaasi ja työskentele näiden esiin tulevien tunteiden kanssa ja tee niiden kanssa rauha. Päästä niistä irti. Anna noiden vanhojen asioiden jo unohtua, tippua pois matkastasi niin, että omat askeleesi olisivat hieman kevyempiä eteenpäin. Tässä oli varmaan pääpiirteittäin tämä toukokuun energiaviesti teille. Ja tähän loppuun voisin tuoda sitten esiin vielä muutamia asioita, muutamia tapahtumia, joita haluaisin tuoda vielä tähän loppuun esiin. Ja tosiaan kaikkien näiden teknisten ongelmien ja sähköongelmien jälkeen omilla yrityssivuillani on nyt vihdoin verkkokauppa taas toiminnassa. Loppujen lopuksi nuo haasteet tuo verkkokaupan kanssa olivat niin isot, että jouduin vaihtamaan koko kassajärjestelmään sinne täysin uudeksi. Ja tämän vuoksi, koska menetin nyt sieltä huhtikuusta 2 viikkoa ja nyt tässä toukokuun alussa tämä 2 viikkoa, niin olen avannut tämän Sydämen saaka -retriitin, tämän kevättarjouksen vielä tähän toukokuun loppuun asti avoimeksi. Ja tosiaan kaikille tuohon retriittiin osallistujille olen luvannut tämän toukokuun tarjouksen myötä vielä tuon ihanan uuden kirjani, joka on tuossa huhtikuun alussa julkaistu, ja tuonne kirjan sisään tulen sitten jokaiselle kanavoimaan pienen viestin eteenpäin heidän tuleville askeleilleen. Joten nyt jälleen pääsee ilmoittautumaan mukaan tuohon ihanaan retriittiin. Kiitos kaikille teille ilmoittautuneille, jotka halusitte päästä mukaan, vaikka ilmoittautuminen ei onnistunutkaan tuolta verkkosivujeni kautta. Ja tämä jo oli minulle sellainen viesti, että tämä retriitti tulee olemaan aivan erityinen, aivan ihana energioitaan, koska edes nämä tällaiset tekniset ongelmat eivät olleet esteenä näille halukkaille osallistujille. Joten tosiaan omilla yrityssivuillani www.reijalammi.com, siellä kauppaosiossa löytyy nyt sitten kaikki esillä olevat koulutukset jälleen sitten myytävissä. Ja tähän loppuun haluan vielä antaa valtavan isot kiitokset kaikille teille, jotka olette hankkineet tuon oman uuden kirjani itselleen. Ja erityiskiitos kaikille teille ihanille ihmisille, jotka olette lähettäneet minulle eri kanavien kautta palautteita tuossa kirjasta, koska ne ovat olleet niin valtavan ihania palautteita, että minä olen yksinkertaisesti ihan häkeltynyt tästä palautteesta. Ja,
Ja olen ollut ihan sanaton näiden palautteiden äärellä. Joten valtava kiitos teille kaikille, jotka olette tuon kirjan hankkineet ja jotka olette tätä ihanaa palautetta minulle laittaneet jälkikäteen. Ja tosiaan tuo kirja on myös siellä omilla kauppasivuillani myynnissä ja se ohjautuu nyt tuonne Bodin omille sivuille, Books on Demand-sivuille sitten toi myyntilinkki. Ja tällä hetkellä tuo oma kirjani Sisäinen viisautesi on myynnissä myös kaikissa mahdollisissa kirjaverkkokaupoissa, joten kirja on helposti saatavilla missä tahansa ja myös e-kirjan saa heti käyttöönsä sitten, kun sen ostaa. Tätä painettua versiota joutuu odottelemaan varmaan semmoinen viikon verran ennen kuin se sitten tulee postissa kotiin. Mutta näillä ihanilla viesteillä, toukokuun ajatuksilla ja tuntemuksilla ja oivalluksilla haluan toivottaa teille aivan ihanaa ja huikeaa kesän alkua. Itse olen lähdössä nyt meidän matkoille, nyt meidän ohjatuille matkoille tuonne Havaijille ja Mount Shastalle. Ja lähden matkaan 25. ja palaan vasta sunnuntaina 16.6. takaisin. Ja tuona aikana en välttämättä pääse kommentoimaan teille nyt hirveän nopeasti teidän viesteihinne mitään vastauksia, vaan palaan kaikkiin mahdollisiin kommentteihin sitten viimeistään tuon matkan jälkeen. Ja jos teillä on jotain kiireellisiä asioita tai haluatte tuoda esiin jotain tärkeitä aiheita, niin laittakaa sähköpostilla ne minulle, koska pääsen satunnaisesti lukemaan kuitenkin sähköpostia myös tuolla matkan aikana. Ja jos olette Facebookissa, niin käykää tilaamassa itsellenne toi Facebook-sivu tai käykää tykkäämässä sivuja Havaiji koe aito ilosi ja Mount Shasta koe aito itsesi, koska sinne tulemme päivittämään sitten päivityksiä tuolta matkan päältä, niin näin pääsette sitten virtuaalisesti jo mukaan tuonne matkalle. Ja samalla tavoin mahdollisuuksien mukaan koitan tehdä muutamia videoita tuolta matkan päältä, niin pääsen sitten lataamaan ne myös tänne YouTubeen teidän nähtäväksi. Mutta aivan ihanaa kesän alkua teille. Olkaa myötätuntoisia itseänne kohtaan. Pureutukaa tähän vahvaan tunnetyöskentelyyn, joka mahdollisesti nyt tuodaan teidän kohdallenne. Ja sen myötä pääsette näkemään tulevien kuukausien aikana, miten yhä uudempia ja yhä mahtavempia ja isompia ja iloisempia uusia asioita teille tuodaan teidän kohdallenne, joihin pääsette astumaan sisään täysin sydän avoinna, kun olette tehneet tämän tärkeän tunnetyöskentelyn ja päästäneet irti vanhoista kivuista, vanhoista suruista, vanhoista taakoista. Joten ei muuta kuin aivan ihanaa ja upeaa kesän odotusta. Ja palataan viimeistään sitten kesäkuun ennusteen pariin, jos en sitä ennen pääse sitten lataamaan muutamia videoita tuolta matkan päältä. Joten ei muuta kuin moikka!